Heipä hei kaikki ja tervetuloa takaisin Lapioritaarin pariin. Viimeksi me saimme tietää, että tässä sankareiden hallissa, tai mikä tämä nyt ikinä olikaan nimeltänsä, niin täällä on lisää salaisuus ja kyllähän se löytyi sitten kun katsoin missä se oli netistä. Käytin jonkun aikaa siihen, että mä koitin etsiä sitä itsekseni, mutta kun ei sitä löytänyt, niin minä lopulta sitten katsoin, että missä se on. Käyttää montaa tuntia siihen, että mä koitan ehtiä jotakin salaisuutta. Se oli tässä. Piti vaan lyödä tätä kohtaa lapiolla alaspäin. Se ei näytä mitenkään erilaiselta maastoon verrattuna, niin siksi sitä en löytänyt sitä itse. Curious Map. Kartta. Sen omituinen symboli. Valitettavasti mä siinä kahtoin, että missä tämä on, niin mä sain tietää, että mikä tämä on tämä sitten. Tässä salaisuus. Mutta suomea ei nyt tee yhtä aikaa. Mutta nyt kun meillä on tämä, niin maailmankarttaan pitäisi tulla. Pitäisi tulla tietty asia. Omo taisteluisi ihan tarkkoja ollaan. Käydäpäs katsomassa, jos se on tullut sinne. Niin. Hallo? Oh. Tämä on kyllä ihan se, mitä mä oletin, että täällä olisi ollut. Oh. Yep, battle toads. Totally. Tämä voi olla eri konsoliversioihin verrattuna, koska se mitä mä luulin, että täällä olisi ollut, niin täällä olisi ollut pomotaistelu God of Warin Kratoksen kanssa, mutta nämä PC-versioissa täällä onkin Battletoadsit vastassa. Kyllä tavallaan näitä kolmia vastaa yhtä aikaa, voi hyvänen aika. Vai yksi kerrallaan. Kuin hyvä ne aina pitää ihmettä. Tää on hyvin omituista. Mikä sinä olet? Mikä pois, tyhmät rotat. Hallo? Mihin se katosi se sammak? Au. Oh, nuokin sattu. Ei ole ollenkaan mitään oletetta tulee tapahtumaan, mutta tää kestis. Will do. Haloo, sammakko. Pois, kuplat. Tänähän on liikaa. Mitä nämä? Hyvänen aika. Oli ne mitä hyvää sanoa, niin minä en tykkää niistä. Sattuu ikävästi. Mm.
kiitos. Saa HP täyteen. Ei, tulin takaisin. Hei, nyt täällä on sammakko ja näitä pahuksen tuuletin tyyppejä. Mikä pois. Ei pois sammakko. Au. Au, hyvin rasittava tämä. Au. Eipäs nyt siitä. Taiko se edes vahinko? Ho! Jaa! Oi hyvänen aika, kuinka pitkä tämä tulee olemaan. Eikö me aloiteta alusta asti, voi ei! Jaa, niillä oli sakset sen takia, että ne katkasin köyvi. Kuitenkin. Mitä on aavistit? No tämäpäs oli ikävä yllätys. Kyllä myöskään arvosta täällä näin, että tää aloittaa heti tätä alusta. Jos nyt etes tuosta puolesta välistä. Toisaalta siinä oli kyllä ihan selvät merkit tuota, missä on checkpointteja, niin. I guess. On vaan kaattu semmoista vielä. Ois tietärisuut ja mennyt kävyt. No niin, tää oli seuraavaksi. Joku sitten paljon. Nämä on kyllä kaikkein rasittavimpia vastuksia, mitä tässä tulee vastaan. Vaan koko ajan tielle. No, ne on koko ajan tielle, ei se vaan tunnu siinä. Niin. Hei, toinen noista on pois edestä. Oh fuck. Okei. Okay. Mä edes käyttää mitään tuota. Voin varmaankin. Pieni mitään pelottamaan tässä vähän. No niin. Oho, mitä ihmettä siinä tapahtui? Nyt näitä tuli kolme. Ei! Ei pois! Au! Hyvänen aika. Toivottavasti tuossa oli talletuspiste. Ja sain kaikki eläinpisteeni takaisin. Ja jos ette tiedä, mikä tämä, jos ette ikinä nähnyt tai pelannut Battletoadsia, niin tämä on tuota aika hyvin tunnettu ikävä kenttä. Battletoads, olikohan tuo? Tuo taisi olla talletuspiste. Jos katsotte tuota speedruneja Battletoadsista, niin tiedätte tämä kohta siitä pelistä on ehkä kaikkein ikävin. Uusi yritys.
Ah, nää tipuuttelee näitä. Oi, tuohon ei oo saanut ajaa. Se oli semmosen... hybrikohan värinen. No, miksi tässä ainakaan näitä menevättävän tuota yhtään rahaa, kun epäonnistuu. Kaikki on hyvin. Tämä olisi kohta ohi. No, siinä on ainakin taas talletuspiste. Jaa, niitä ei voi lyödä lapiolla. No, paus. Ei väkisi. Täh! Sepä ei mennyt kovin hyvin. Jotenkin mä vois liikkua tässäkin suunnassa. Please. Ja, no, talletuspiste, hyvä. Vielä taitaa olla yksi talletuspiste. Ennen tota, tää loppu. Päästään supernopeisiin seiniin. Okei, hyvä. Ei, sinä tulit takaisin. Au. Mistä keikkaata? Tulepas nyt, sammakko herra. Ei, hyvänen aika. Au. Tuota mä etteis kerennyt nää. Tämäkin taitaa olla niinku randomilla joka kerta. Täällä tulee vasta. Mitteliko minä vai näinkö men... nopeammin kuin äsken? Normaan kuvittelen voi. Ei näitä. Eipäs nyt siitä. Mä näin, että se tuli, mutta mä yritin hypätä sen yli. Mikä ei selvästikään luottanut toivottua tulosta. Ai, voi ilmassa niitä voi tuota lapiolla. Ja huijausta! Tässä pystyy lyömään lapiolla ilmassakin. Suiko minä siihen hyppyriin vai? Minä vähän vaan niinku muuten sitä tarpeeksi. Noniin. Oh. Au. Ei vieläkö meidän pitää tapella? Hyvänen aika. Niin, no niin, tähän oli kyllä kieltämättä kolme. Okay, sit makes sense. Oh. Ei minun tuota pitänyt juu. Voi pahus soikko. No. En mä no. Hei! Kaikkiko te täällä nyt ootte? Ah, huijausta. Teitä on enemmän kuin minua. Voitto.
ne antaa mulle. Oh. Honorary Toad. Sepä on kiva. Oh. Yes. I'm green with envy. Oh no. Vihreä panssari. Double tap. Oh. Hei! Älä vaikka kuinka paljon sakkii. Hallo? Maximum attitude. Oop. Se. Will you be my teacher? Oh. Hallo? I say! So advanced. Niin, mutta jos mulla on tämä panssari, niin mä en voi tehdä tuota sitä isoa hyökkäystä, raskasta hyökkäystä. No johan oli. Ihmeellistä. Kaikkia sitä näkeekin. Semmosta. Niin hieno kuin tämä vihreä panssari onkin, mä taidan vaihtaa sitä. Siihen toiseen. Onko se tuo mistä vaan sen verran työnnystä saa niitä raskaita lyöntejä tehtyä? Tämä. Niin joo, ja ei pysty tekemään tätä. No, nyt kun tämä asia on hoidettu, niin mitäs meidän piti käytäisi tehdä seuraavaksi? Aivan. Tänne. No tuota... Käydäänpä katsomassa, jos me voidaan tehdä tämän, että tämä video on jo aika pitkä. Learn to fly. No okei, me ei voida mennä sinne, koska meidän pitää osata... Pitää osata lentää ennen kuin voidaan mennä. Sitten varmaan lopetetaan tää video tähän näin, tiettikös. Kiitoksia oikein paljon, kun katsoitte tämän videon. Toivottavasti piditte siitä, jos piditte, jättäkää tykkäsiä kommenttia. Katsotaan taas seuraavalla kerralla, niin tämä vei. Eikö se takaisin? Yleensä saattui takaisin. Mutta joo. Kiitoksia, kun katsoitte. Ja nähdään taas seuraavalla kerralla.